me ollaan aloitettu se aikanaan mun pojan takia, että kun hän on ensimmäisen korvatulehduksen saanut 4-kuukautisena ja siitä sitten lähdettiin liikkeelle ja sen myötä käyty Mehiläisessä aika paljon. Sinne on helppo mennä. Ensinnäkin se, että siellä on äärettömän hyvä palvelu ja siellä on lämminhenkistä palvelua ja se, että niin kun, vaikka sinne menisi lapsen kanssa, se lapsi otetaan huomioon, eikä pelkästään se, että siellä keskustellaan niin kuin vanhemman kanssa. He pystyvät aistiin paljon tilanteita, että näkee sen lapsen jännityksen ja kaiken sellaisen, jolloin ne ottaa ensin sitä kontaktia siihen lapseen ennen kuin lähdetään tutkiin. Ja se, että he tosi ihanasti selittää asioita, että mitä tehdään milloinkin ja mitä tapahtuu ja nimenomaan sille lapselle. On se sitten lääkäri, hoitaja tai sitten kassa. Täti tai mitä tahansa, niin siellä on kyllä se niin kuin tavallaan hoituu heiltä tosi hyvin. Että he ymmärtää sen, että ihminen menee sinne sen takia, että sillä on joku syy mennä sinne. Se turvallisuus on se, mikä nousee monessa kohtaa nyt ylitse muiden. Että mä itse ainakin henkilökohtaisesti jännitän, kun mä menen lääkäriin, vaikkei nyt olisi mitään ihmeellistä. Saatika sit, kun on jotain, mikä on vähän isompaa. Eikä ihan joka päivästä. Ei kertaakaan ollut sellaista tilannetta, että olisi jäänyt paha mieli, että miksi me käytiin täällä tai voi että. Ja, että enemmänkin ollut siis, että no onneksi tultiin. Suosittelen.